Rahmaninovia varten. Rahmaninovhan sävelsi tämän konserttonsa syksystä 1900 huhtikuuhun 1901. Sitä edelsi muutaman vuoden masennuskausi, jonka syyksi on nimetty ensimmäisen sinfonian saama huono vastaanotto. Mutta kaikkihan sitten palkittiin ruhtinaallisesti, kun tästä tuli aivan heti suuri yleisösuosikki. Aluksi tästä esittiin vain kaksi osaa, mutta sitten sen kokemuksen rohkaisemana Rahmaninov kirjoitti valmiiksi myös konserton ensimmäisen osan. Ja sitten koko paketti sai kantaesityksensä 1901. Ja seuraavana vuonna alkoi kansainvälinen menestys. Kolme osaa ovat Moderato, Adagio Sostenuto ja Allegro Scherzando. Solistina Sang Jun Cho ja RSO:ta johtaa Hannu Lind.
Thank you.
C-mollu. Solistina täällä on Sang Jin Cho ja radion sinfoniaorkesteria johtaa Hannu Lindo. Sergei Rahmaninov kävi toki aikanaan myös Suomessa eli Venäjän keisarikunnan läntisessä autonomissa. Hän soitti tämän teoksen itse Helsingissä helmikuussa 1911 yliopiston juhlasalissa. Suuri menestys oli silloinkin Helsingissä. Yleisö oli niin innoissaan, että Rahmaninov soitti Hyysaplanetin mukaan 3 ylimääräistä numeroa. Eli 2 preludia ja Barcaroa. Tässä nousee ylös Han Kim, joka on RSO:n uudehko toinen sooloklarinetisti. Han Kim on siis Etelä-Koreasta niin kuin myös solisti. Ja tarina kertoo, että he ovat koulukavereita, siis solisti ja tämä klarinetisti. Maailma on pieni, mutta Etelä-Korea on iso. Ja Rahmaninov kävi myös Syvärannassa, usein Tuusulanjärven